No niin, me ollaan nyt esitelty jo kaikki muut panelistit, paitsi uutena saimme tähän lavalle Marja-Liisa Permikankaan, Suomen tekstiili ja muoti ry:n toimitusjohtaja. Kiitos kutsusta ja mukava olla läsnä. Hyvä. Mä ajattelen, että me voitaisiin aloittaa sillä, kun tässä Phoenixin aikana on monenlaista tapahtunut ja on tutustuttu ihmisiin, mutta kesken tämän niin Marja-Liisa tuli siihen vetämään Suomen tekstiili ja muotia. Hän tuli ihan toiselta toimialalta. Niin olisi kiva kuulla sulta ensin pienet terveiset, miten näet tämän Suomen tekstiilialan, että mitä siellä on niinku vahvuuksia ja kehityskohteita. Ja aloitetaan pienellä katsauksella, että saat vähän pitemmän puheenvuoron. Niin let's go. Kiitos tästä. Jos puhutaan tekstiilialasta, niin täällä on jo monta kertaa niin kuin keskusteltu myös siitä, että tekstiilikenttä on tosi monialainen. Ja meillä on myös hyvin monenlaisia erilaisia jäsenyrityksiä, jotka tekevät meille erilaisia käyttötuotteita. Ja sitten tällä hetkellä voitte vain kuvitella, minkä alan yrityksillä on valtavasti tilauskannat täynnä. Koskee kaikkia, jotka tekee luotiliivejä ja taisteluasuja ja niin edelleen. Eli tällaisilla yrityksillä menee tällä hetkellä todella hyvin. Valitettavasta syystä. Ja sitten meillä on myös jäsenyrityksiä, jotka tekee niin sanottua non-woven puolta, eli kaikenlaisiin pyyhintätuotteisiin, esimerkiksi materiaaleja tai sitten rakennusteollisuudelle. Sitten on teknisiä tekstiilejä, mutta jos katsotaan sitä meidän jäsenkenttää, niin suurin osa meidän jäsenistä, tuommoinen 5-60%, tekee kuluttajille ratkaisuja, joista siis kun puhutaan tästä ehkä haasteesta, josta tänäänkin on keskusteltu, ja tästä EU-sääntelystä, niin se koskettaa juuri tätä kuluttajien käyttämiä tekstiilejä. Ja tämän ympärillä sitä lainsäädäntökeskustelua on käyty, ja me on yritetty samalla myös kaikissa meidän keskusteluissa avata tätä tekstiilien moninaisuuden kenttää, jotta ymmärrettäisiin, mitä säädellään ja mihin halutaan puuttua. Ja sitten, jos ajattelee taas ehkä sitä, mitä itse peräänkuulutan, niin on sen täällä, missä täälläkin on hyvin keskusteltu, sitä kokonaisuuden ymmärtämistä. Ja olemme tosi paljon jo ennen aikaa niin siellä liitossa tehty työtä vastuullisuuden eteen, kiertotalouden eteen, ja me teetätettiin VTT:llä tällainen kaksoissiirtymää koskeva selvitys, että mitä sen vastuullisuuden materiaalit, kiertotalous, vastuullinen suunnittelu, niin pitäisi tämän digitaalisen siirtymän osalta tehdä. Ja selkeästi suomalaisilla yrityksillä sen tutkimuksen nojalla niin ollaan vastuullisuudessa, joka koskee materiaalivalintoja, kiertotalouden näkökohtia, kierrätysmateriaalia, ollaan pitkällä. Mutta sitten jos puhutaan siitä digitalisaatiosta, joka oli jonkun kalvoissa, että miten se kilpailukyky, joka varmasti tuo sitä kilpailukykyä, niin siinä mun näkemyksen mukaan ollaan kuitenkin tietyllä tavalla jäljessä. Ja siinä olisi myös paljon tehtävää, ja digitalisaation osalta se on valtavat ne mahdollisuudet. Täällä on esimerkiksi puhuttu materiaalien kierrättämisestä, niin mä oon tässä samassa tilassa istunut. Se oli suunnilleen ehkä tämän tyyppinen se yritysaitio yhdessä demodeissa, että me tarvitaan niitä teknologisia ratkaisuja hirvittävän moneen kohtaan sitä kokonaisarvoketjua ja systeemiä. Että esimerkiksi jos meillä on valtava määrä niitä juurikin sunkin kuvailemia tekstiilimateriaaleja siellä kodissa tai Timon kuvailemia, niin me tarvitaan teknologisia ratkaisuja siihenkin, että me saadaan, jos me ajatellaan niin kuin skaalattavaa bisnestä, että me ei niitä käsin lajitella, vaan niin kuin tunnistamiseen, hyödyntämiseen, tai sitten, että sulla on jo tunnistettu ne materiaalit, niin mitkä olisi ne suunnittelutyökalut, jolla sä teknologisesti jollakin digitaalisella työkadulla mietit, että mulla on tällainen materiaalimassa tässä, niin minkälaisia erilaisia käyttökohteita mä voisin sillä ajatella. Että käsityönä mä en usko, että tämä tulee hoitumaan, että tässä tarvitaan sitä digitalisaatiota, sen systeemin, sen datan lisäksi hyvin moniin eri paikkoihin, jos me halutaan tämä teollisesti skaalata. Ja sitten eli sitä kaksoissiirtymää oli se sitten niin kuin, siis sitä vihreää, eli materiaalin käyttö, kierrätys ja näin edelleen, ja sitten sitä digitaalista. Mutta olemme jo useamman vuoden peräänkuuluttaneet sitä kolmoissiirtymää, jolla kolmoissiirtymällä tarkoitamme sitä, että kuluttajankin täytyy muuttaa. Kohta mä Sini lopetan, mutta mä jatkan tämän kuluttajan loppuun. Ja nyt kun sä Sirpa istut mun vieressä siinä, niin kyllä mun mielestä nyt sen puhtaan teollisuuden työohjelmassa on tämä kuluttaja-agenda mainittu ihan uudella tavalla. Puheenvuorossasi mainitsit insentiivit kaupalle ja teollisille tai tuottajille, valmistajille. Kyllä mun mielestä kuluttaja ja kolmoissiirtymä, että kuluttaja saadaan tähän systeemiseen muutokseen mukaan, kuluttaja on kannustettava. Oli se sitten alvi,
oli se sitten jotain kotitalousvähennystä tai mitä tahansa, niin tämä muutos ei tapahdu sääntelemällä vain yrityksiä, koska miksi? Me nähdään jo tällä hetkellä, täällä ei taida olla ketään nyt Kaupan liitosta paikalla, mutta tuoreet datat heidänkin tekemät, ihmiset ostaa tällä hetkellä, millä ne ostaa? Entistä enemmän hinnalla. Ja tämä ei muutu, jos kuluttajaa ei saada niiden kauniiden ajatusten mukaan tekemään niitä hankintapäätöksiä. Ja mä voisin vielä puhua toisen asian, mutta mä siirrän sen myöhempään. Mutta mä sanon nyt, että Sirpa, vietkö terveisiä, että kuluttaja-agenda, joka on tuotu, meidän täytyy saada kuluttajille kannusteet myös tähän muutokseen. Muuten tämä muutos ei tapahdu. Hyvä. Kohta päästään. Meillä on täällä kuitenkin Nina kommentoimassa, joka melkein on Kaupan liitto. mutta mä haluan kysyä sulta ensin vielä yhden tarkentavan kysymyksen, Marja-Liisa. Eli digissä ollaan jäljessä mistä? Ideaalista, jostain muista toimialoista, jostain muusta maasta? No esimerkiksi tällä hetkellä niin, se, mikä tulee vaikka 3D-printtaukseen, mä oon näitä esimerkkejä käynyt ja täällä professoreille puhunut Aallossa ja VTT:llä ja kaikessa muualla, niin meillä oli tuossa 2 vuotta sitten esimerkiksi amerikkalaisen startupin yrittäjä Maria Simplifyperista, ja ne tekee 3D, ne aloitti, ensiksi ne ajatteli tekstiili, nyt ne tekee kengät, nyt ne tekee auto, koska 3D-teknologiassa voit printata monenlaista, niin ne just reissasi $12 miljoonaa niiden startuppiin. Kyllä me ollaan siinä tuotannon esimerkiksi digitalisoinnissa tosi jäljessä, ja sitä tapahtuu jo tosi paljon myös tuolla eurooppalaisella tasolla, pien mini-factories tai kaikki tämä, täältä nyt jo Laura Ruuman lähti, mutta hän on Haltilta, ja Halti on yksi niistä suomalaisista yrityksistä, joka on pisimmälle esimerkiksi 3D-pohjaisesti suunnittelee omat tuotteet. Ne on jo käsittääkseni nyt Laura ei pääse tähän kommentoimaan, mutta esimerkiksi noi koemallistot niin ei enää valmistuteta materiaaleista, vaan 3D-suunnitteluina myydään niitä. Eli tämä kaikki, tässä on ihan hirvittävän monta asiaa, joka voidaan digitalisoida, ja tähän kehitykseen mä toivoisin, että tämä yliopisto tarttuisi, VTT tuossa vieressä tarttuisi, ja tehtäisiin tätä myös digitaalista transformaatiota. Monta asiaa. Nämä oli 2 esimerkkiä. Hyvä. No niin, haluatko Sirpa ja Minna jotain kirjoitti ainakin, haluatko kommentoida jompikumpi tähän? No mulla on nyt lähinnä niin kuin ensimmäinen asia, joka tuli mieleen tuosta 3D-printtauksesta, on, että itse asiassa niin kuin jos mä katson sitä tästä pitkäikäisyys ja niin kuin kiertotalous siitä näkökulmasta, että ei tarvitse koko ajan olla vaan myymässä uutta tuotetta, vaan että iso osa siitä kiertotaloudesta on sitä pitkäikäistämistä myös niin kuin korjaamisen kautta, niin nämä erityyppiset niin kuin 3D-osat, 3D-printatut osat, on niin kuin tärkeä osa sitä, ja mä ehkä sitä nyt niin kuin erityisesti korostaisin ennemmin kuin välttämättä sitä auton printtaamista, jos mä nyt tolleen sopivasti, mä tiedän Marja-Liisa, kunhan nyt sanoin. Eli se. No sitten mulla on ehkä silleen vähän, että mä niinku ymmärrän kyllä, mitä Marja-Liisa ajaa takaa, mutta mun mielestä Suomi on niin digiorientoitunut ja niin teknologia-investointiorientoitunut maa, että mä nyt ihan oikeasti toivoisin, että me pystyttäisiin ajattelemaan sitä asiaa niin kuin enemmän sieltä liiketoimintamallien kautta ja niin kuin sitä kautta, että tarvitseeko se kuluttaja tätä nyt varmasti, koska mä näen sen riskin, että kun Suomen kaltaisessa maassa puhuu siitä niin kuin digiteknologioista ja teknologioista, niin sitten ollaan kohta vaan niin kuin se teknologia edellä mennään, koska on tavallaan niin kuin, että teknologia on ideologia. Ja sitten se, mikä meillä on niin kuin enemmän lapsen kengissä, on se kuluttajan tarpeen ymmärtäminen ja se uusien liiketoimintamallien rakentaminen. Ja tosiaankin niin kuin näen, että tästä puhuttiin aamupäivällä ja silloin nyt, mutta Marja-Liisa tietää tämän kiertotalouden hierarkian ihan hyvin, niin meiltä tavallaan puuttuu niin kuin, sijoituksia sinne kiertotalouden yläpään liiketoimintamalleihin. Nyt Marja-Liisa, ja sitten sanot Sirpalle se mikrofoni. Mutta mä oon tässä sitten se kolmas asia, että mä oon tässä sitten tullut siihen TKI-toimintaan, niin mä oon tästä tavallaan toisillemme tässä vähän myös keskustellaan, niin mä olen aivan samaa mieltä, että sitten kun tullaan liiketoiminta- ja palvelumalleihin ja tästä, mistä jo datataloudesta keskusteltu, niin niihin tuotteisiin liittyviin lisäarvopalveluihin. Ja siellä on sellaisia orastavia, mielenkiintoisia avauksia myös Suomesta, joka tämä digitaalisen tuotepassin sääntely käytännössä on myös yrityksiä inspiroinut miettimään sitä, että mikä siihen tuotteeseen liittyvät ne digitaaliset lisäarvopalvelut voisivat olla, jolloin pohditaan jo ihan niitä business- ja palvelumallien uudistamista.
johon se digitalisaatio myös osuu. Eli niin tästä digitalisaatiosta voitaisiin puhua todella monessa näkökulmassa, koska se myös mahdollistaa ne uudet liiketoimintapalvelumallit ja tuotteiden käyttöön jatkamista ja tavallaan koko sitä palvelukokonaisuutta, että et enää osta pelkkää tuotetta, vaan siihen liittyvät ne lisäarvopalvelut samaan aikaan. Kyllä, mutta just silleen, että se kuluttajan tarve edellä ja se liiketoimintamalli edellä, niin se on ehkä se. Joo, ja Sirpa, nyt vielä ohjaan Sirpa, että sulla on varmasti paljon sanottavaa, mutta haluaisin myös kuulla, että miten sä näet, että millainen suomalaisten toimijoiden rooli sitten ehkä voisi olla Euroopassa tai globaalisti tässä tekstiilien uudessa kiertotaloussysteemissä? Mikä meidän tavoite olisi sun näkökulmasta? No kannattaisi rintaa vastaan siihen ekannesta pari lyhyttä kommenttia, niin rintarystä me ollaan muuten aika hyviä tässä. Tekstiilialalla oli tämä telaketjuhanke jo ikäaikaa sitten ja monta muuta tällaista. Ja silloin mun mielestä niistä pelastuspakettirahoista mä ehdotinkin sitä, niin olisi kannattanut katsoa yksi iso klönttä kokonaan tähän tekstiilisektoriin ja tehdä siitä tämmöinen iso kilpailutekijä. Ja sitä kannattaisi sen takia mun mielestä hyödyntää ja sitten siinä kannattaisi miettiä sitä skaalaamista sit myöskin, että tekee siitä niinku tämä Henkka Maukka-ajatuksella. Eli ei tehdä vaan, vaikka tehdään itsellekin, vaan tehdään sitten myös niinku eurooppalaiselle markkinalle. Mä komppaan Minnaa ensimmäisenä, se liittyy sen kokonaistrategiaan. Eli kun nyt ollaan rehellisiä, niin kulutustahan tässä pitää vähentää. Ja kun ollaan rehellisiä, niin pitää liiketoimintamalleja kehittää. Ja tämä liittyy siihen, että kyllä kun se bisneksessä pitää silti tienata, vaikka ostetaan vähemmän. Miten me ratkaistaan tämä yhtälö? Tästä tullaan siihen vuokrausliisaus, uudelleenkäyttö ja niin kuin koko tähän, joka on meillä on hyviäkin hankkeita ja paljon, mutta se on vielä aika lapsen kengissä. Se nyt ei ihan juuri syökse uuden valmistusta Kiinassa, niin tuhoaa. Ja niiden kehittäminen. Mutta samalla mä komppaan kyllä tätä digijuttua, mutta siinä pitää se sateenkaaren pää, mihin sillä pyritään. Tekemään vaan enemmän ja halvemmalla huono idea, mutta tekemään kestävämpää ja määrällisesti välttää juuri esimerkiksi sitä ylituotantoa, niin hyvä. Ja se, mikä tässä on sitten myöskin tämmöinen niinku pikkuinen potentiaali, on se, että meiltähän hävisi Euroopasta tosi nopeasti tekstiiliteollisuus ja myös Suomesta. Sulla on varmaan uudemmat luvut, mutta mun tietojen mukaan, Korjamari, jos on väärässä, niin Euroopassa valmistetaan paltterallaan 4% täällä kulutettavista tekstiileistä. Siis ihan siitä, kun otetaan se koko ketju, kankaat ja kaikki. Ja Suomessa luku jotain 2% jotain. Ja tämä, että me tehtäisiin kiertävä tekstiili ja pitkäikäinen tekstiili, se mahdollistaisi tekstiilin tavallaan tekstiiliteollisuuden tuotannon palauttamisen tänne toisenlaisena kiertävänä tekstiilinä. Mutta tähän tarvitaan digitalisaatiota ja silloin jos ne uudet liiketoimintamallit ja muut ne oikeasti skaalaantuu, niin silloin tämmöinen tori.fi, jossa tilataan mekkoa Rovaniemeltä Hämeenlinnaa ja palautetaan takaisin, kun se on väärää kokoa, niin se ei kyllä Temulle pärjää. Eli meidän pitää niinku miettiä, että miten nämä mallit toimii. Ja sitten toinen, niin mistä mä oon kiinnostunut, niin on juuri se, että tämä 3D-printtaus, jos se oikeasti saataisiin tämän kiertävän materiaalin kanssa tai uudelleen tämmöinen retrofittaus tai mitä se nyt sitten onkaan, niin sehän mahdollistaisi tämän, koska sen tuotannon pitäisi olla paljon enemmän tämmöistä just on time. Tehdään silloin, kun tarvitaan sitä, mitä tarvitaan. Ja joo, kuluttaja pitää tiedolla insentivoida ja toivottavasti vähän hinnallakin. Minusta sitä alvikantaa voitaisiin käyttää. Mutta samalla se pyrkii se velvoite ja insentivointi teollisuudellekin. Jos meille ei saa tuoda niin paljon Temua aika halpaa krääsää, niin heti itkettää vähemmän kuin siitä vaatteesta. Kun se vaatteen oikea hinta ihan oikeasti ei ole euro, vaan se on 100, jos on kestävä ja kunnon vaate, niin kyllä se, niin kuin se kuluttajan tottuminen siihen mutta on se iso juttu. Annatko Niinalle päin? Mites Niina, haluaisit kommentoida tähän määräkauppaan ja ottaa huomioon, että kuitenkin meidän vaatteethan ostetaan sieltä marketeista aika lailla ja aika massoissa ja sitten toisaalta sitä, että olisiko sitä massasta, kun se vähenee, niin miten sitä saataisiin sitä rahavirtaa jäämään enemmän Suomeen?
No siis sehän on ihan totta, että jos mietitään, niin kun puhutaan me siitä ilmastonmuutoksesta tai vaikka luontokadosta, niin kyllähän se ihan hirvittävän suuri ajuri on se ylikuluttaminen. Eli kyllähän se tarkoittaa käytännössä sitä, että meidän on pakko, ihan niin kuin tuossa Sirpankin esityksessä, meidän pitää vaan vähentää sitä kuluttamista. Että se materiaalia ei voi käyttää niin paljon, koska se on niin kuin oikeasti, se tie päättyy jossain kohtaa. Pallo ei kestä sitä. Et siinä mielessä niin kyllä mä näen sen kanssa, että kyllä se niin kuin ohjautuu väkisinkin siihen suuntaan, että meidän niin kuin liiketoimintamallit vaan tulee muuttumaan. Se tulee pikkuhiljaa eteen. Et kyllä se niin kuin täysin totta on. Ja se mitä tuli tuohon kuluttamiseen ja kuluttajiin ja meihin, niin kuin meihin jotka siellä kaupassa käydään, niin tehdään niitä ostopäätöksiä, niin kyllä mun mielestä meidän pitää muistaa se, että kun me ajatellaan sitä arvoketjua sieltä alkutuotannosta sinne kuluttamiseen, niin joka ikisen niin kuin osapuolen siinä ketjussa pitää tehdä jotain. Me ollaan tällä hetkellä vähän semmoisessa tilanteessa mun mielestä, tai mä oon kokenut esimerkiksi tämän ison regulaation kautta, että ja tämä tuntuu vähän inhottavalta sanoa, mutta mun mielestä me invalidisoidaan kuluttajia. Me ajatellaan, että meidän pitää, niin kuin jonkun pitää tehdä kuluttajan puolesta kaikki. Ihan kun se kuluttaja ei itse ymmärtäisi. Herranen aika, kyllä me ymmärretään. Ja tavallaan niin kuin jos me luodaan systeemit ja järjestelmät, niin kyllähän tämä pyörii, tämä ruletti täällä kuitenkin ihan hienosti. Ajatelkaa suomalaisia, miten hyviä me ollaan esimerkiksi niin kuin lajittelemaan, kierrättämään, tekemään tätä duunia, mitä kaikki tekee joka ikinen päivä. Me ollaan tosi hyviä siinä, kun meillä on vaan oikeat systeemit. Ja sen takia mun mielestä meidän pitää ajatella tätä systeemitasolla. Se on kiertotaloudessa myös, että meidän täytyy ajatella sitä systeemitasolla. Sen takia mä en pidä siitä, että me ajatellaan, että joku lenkki tästä mukaan jätetään pois. Me ollaan kaikki tässä samassa ympyrässä. Meidän pitää saada tämä pyörimään. Et niin se vaan on. Ja kaupalla on siinä iso rooli. Ja niin on sillä kuluttajalla, niillä on siinä teollisuuden, niin on lainsäätäjällä. Että meillä kaikilla on tässä oma palamme ja meidän pitää vaan saada se niin kuin toimimaan toisella tavalla. Meidän pitää ajatella sitä niin kuin uudella tavalla. Tuohon digitalisaatioon, niin mä otan vielä sen jatkoajatuksen, mikä liittyy tuohon, niin yksi sellainen hyvin tärkeä asia, missä meidän pitää myös olla tosi tehokkaita. Niin on se, että nyt kun me puhutaan siitä datasta ja läpinäkyvyydestä, meidän pitää saada tietää ja kaikkien pitää saada tietää, niin meidän pitää sekin miettiä tosi tarkasti. Ja se olisi musta hyvin tärkeää, että sitä tehdään myös niin kuin oikeasti tuolla, niin kuin Sirpa mainitsit siellä, niin kuin, että meillä on yhteiset mallit, miten tämä kaikki toimii, jotta se tieto pyörii niin kuin tuolla fiksusti. Muuten me hukutaan siihen tiedon käsittelyyn. Että se ei ole myöskään sit niin kuin yrityksille se the point, mitä niiden pitäisi tehdä. Marja-Liisalla oli tähän kommenttia. Sen jälkeen voisi antaa sen mikin Timolle ja Timo voi puhua sitten vaikka Temulle pärjäämisestä. Noniin. Joo, mä vielä tuohon mitä Niina toit esiin, että pohtia sieltä alkutuotannosta sinne loppuun, mutta se on ollut hirveän perinteinen tapa siinä tekstiilin arvoketjussa ajatella sieltä raaka-aineesta niin kuin lopputuotteeksi, mutta mä oon halunnut viime aikoina myös ajatella ja kääntää sitä ajattelua niin päin, että ajatellaan sieltä niin kuin brändeistä sinne tuotteeksi ja sitten edelleen kiertoon. Ja sitten niinku se kysymys siitä, että miten tämmöisiä kestäviä brändejä, niihin liittyviä palvelutoimintoja, sitä kiertotalouden jatkumoa saadaan aikaiseksi. Ja sitten haluan samaan aikaan ajatella myös sitä, että miten me kyetään sellaisia ratkaisuja viemään myös maailmanmarkkinoille, että Suomi niin kuin, kokonsa puolesta ja väestörakenteen näkökulmasta niin on tavallaan niin kuin riittämätön sille, että jos me halutaan niin sanottua kestävää kasvua ja kuluttamista aikaiseksi, että meillä on niin kuin hyvät edellytykset, että meillä on aivan erinomaisia niin kuin kestävyyden mukaisia tuotteita jo täällä nyt markkinoilla, mutta pohdin sitä, että miten meidän koko TKI-rahoitus ja niin kuin kasvurahoitus tukee tämän kaltaisia niin kuin ponnisteluja. Tässä oli mun mielestä Vilikkaalta Janilta todella erinomainen esimerkki sieltä julkisen kysynnän puolelta, mutta sama asia niin kuin yksityisen kysynnän puolelta, että me kyettäisiin viemään niin kuin siihen yksityiseen kysyntään maailmanmarkkinoille näitä ratkaisuja, eikä vaan tarjottaisi täällä toisillemme, koska sitten me ei saada taas tätä Suomen niin kuin kestävää taloutta ja niitä hyvinvointipalveluja tuotettua täällä meille. Ja siinä mä oon haastanut niin kuin meidän alayrityksiä pohtimaan sitä kysymystä tästä kansainvälistymisestä ja viennistä myös. Ja sitten ihan niin kuin viimeksi vielä tuossa siihen systeemiseen ratkaisuun, siinä olisi monta ulottuvuutta, koska
tähän liittyy niin kemian teollisuus, niin nämä kaikki muut, mitä te olette jo täällä aamupäivällä keskustellut. Mutta sitten siihen liittyy myös tuon julkisen sektorin toiminta ja kun tuossa toit ton esiin ja jos siirrytään tähän Temu-keskusteluun, niin kyllä mä niin kuin tosi paljon tällä hetkellä pohdin sitä, että meille nyt jo sisämarkkinoille tulee sellaisia tuotteita, jotka ei ole lainsäädännön mukaisia eikä tuoteturvallisuuskriteereitä vaativia tai eivät markkinoinnissa ja mainonnassa niin kuin käytä niitä menettelyjä, jotka meillä on määritelty asiallisiksi. Ja sitten mä pohdin sitä, että miksi kuluttajaviranomaiset esimerkiksi, kuluttaja-asiamies ei puutu näihin markkinoilla tai miksi tässä ei tehdä niin kuin laaja-alaista yhteistyötä, koska jo olemassa oleva lainsäädäntö mahdollistaisi kaiken tähän puuttumisen. Onko se vaan, että se on niin vaikeaa, koska se toimittaja on niin vaikea tavoittaa, että on helpompi puuttua vaan suomalaisiin yrityksiin ja osoittaa niille niiden puutteita niiden toiminnassa, koska meidän isompi yhteiskunnallinen haaste liittyy niihin miljooniin paketteihin, joita tänne markkinoille tulee ja sitten me ei saada tätä isompaa asiaa hoidettua. Joo, tähän halutaan ehdottomasti Sirpan kommentti, mutta Timo, oliko sulla tässä välissä? Haluaisit... No, voin kommentoida, menisi aika loppuaika tähän teemaan varmasti, mutta jos jatkaa näistä, niin minusta yksi aika keskeinen on tässä Temu-kaupassa. Jos ajatellaan, että Suomeen tuli viime vuonna 28 miljoonaa tavaraerää Temusta ja sitten pelkkiä pipoja tuli yli 2 miljoonaa ja meitä on siis 6 miljoonaa ihmistä, niin kyllä tämä aika teräväpäinen kansatiaksi on, kun me kuluu tätä vauhtia hattuja, jostain niin tarvepohjasta ostamista, ei varmasti ole sitä, eli ylikulutus on ihan valtava, mutta vaikka me tuplattaisiin niiden verot, niin se ei tuskin siltikään niin kuin auttaa, että kyllä varmaan tarvitaan näitä kieltotyyppisiä näihin kaikista härskeimpiin niin kuin haasteisiin. Mutta sitten yksi asia on niin kuin se, mitä on aika tiukastikin itse ajatellut, että voidaan tietenkin niin kuin lärpättää aika monta asiaa tämän asian tiimoilta, mutta jos me ei niin kuin muututa siihen tai puhuta siihen talouspolitiikan kehikkoon, mikä tällä hetkellä on vaikkapa nyt sen tyyppinen, jos mä ajattelen nyt vaikka kaupan rooliin, että jos sulla on 2 vaihtoehtoa myymättömille tuotteille, heittää ne roskiin kautta polttoon tai panna kierrätykseen, niin arvatkaa kummasta saa arvonlisäverovähennykset. Että se on niin kuin täysin perversit nämä rakenteet. Sama juttu se, että me myydään käytyä tavaraa, niin ei voi verovähentää sitä aikaisempaa alviin, niistä muodostuu tuplaverorakenteet. Eli verorakenteet on sellaiset, että veroa kumuloituu, mitä pidemmäksi elinkaaret menee, ja sitten kun me tiedetään se, että elinkaaren tuplaaminen vaatteissa laskisi 44% koko toimialan päästöjä, niin eihän tässä ole niin kuin hevon helkatin järkeä tässä systeemissä. Tämä ongelma on siinä se, että tämä ehkä menee tuonne Sirpalle, joka varmaan puhuu seuraavaksi, mutta jos ajattelee, että talouspolitiikkahan ei ole EU:ssa keskitettyä, ja meillä on 27 talouspolitiikkaa, mutta kyllä niin kuin noi pitäisi suoristaa ne alvidirektiivit ja muuten me saadaan tuplaverot ja nämä alviperversiydet ja muut vastaavat pois sieltä, ja tässä on aika paljon työmaata, ja mun mielestä näihin pitäisi primaarisesti puuttua, koska tällä tavalla me saadaan ne kiertotalouden hierarkia, mikä on tuolla Minnan selän takana toi kuva, niin me saadaan muutkin mallit toimimaan kuin pelkästään tuo jätepää. Ja tämä on niinku sellainen korostettava asia ja samalla tulee purkutalkoita tuonne krääsätalouteen. Ja kansantaloudessa on by the way muuten silloin enemmän palkkoja, voittoja ja veroja, koska meidän kauppatase oikaistuu samaan aikaan. Että tässä on niinku isot kansantaloudelliset mahdollisuudet myös. Hyvä. Sirpa. Tässä on 3 pointtia. Ensimmäinen on se, että mä taas palaan tähän, niin lopatkaa nyt hyvät ihmiset poliitikkoja. Koska tiedätte nyt suurin piirtein, mitä mä näistä asioista ajattelin. Ja silti esimerkiksi yritysyhteistyöstä ja kontakteista ja tekstiiliteollisuus on ollut hyvin radikaalinen eteenpäin katsovana kenttänä, paljonkin muhun yhteydessä ja monet muut. Niin ennen se oli yli 90%, nyt yli 80% kontaktoinneista on niitä, jotka sanoo, että ei, ennallistamisasetus, ei. Uusiutuva energia, ei. Tai omnibus, hyvä. Jolloin niin kuin tämä niin sanotusti vanha kaarti, mä kutsun niitä Walking Dead-bisneksiksi, ne on hirveän aktiivisia lopaamaan. Ja miettikää sitten sitä keskivertopolitiikkaa, joka paljon miettii ympäristöasioita. Mulla on taas joku muu juttu. En paljon Tonavan, Reini-kanavan liikenneongelmista ymmärrä. Niin jos mulle tulee 90% yhteydenotosta, jotka sanoo, että se pitää tehdä näin eikä noin, niin mä varmaan mikäpä minä siihen sanon. Asiantuntijat sanoo, että on varmaan noin jo tollaiset sulut siellä pitää olla.
niin tämä on oikea keissi. Eli me tavallaan, niin kun poliitikot ei ole typeriä ja toiset fiksuja, vaikka no siinäkin on vähän ehkä eroja, mutta niin pääsääntöisesti, vaan me tunnetaan eri osa-alueita. Ja lobbarit, jos ne on vaan niitä lobbareita, jotka sanoo, että asia on ihan pöllöä ja viimeinen sammuttaa valot ja Euroopan teollisuus katoo ja dieselauto on maailman pelastus ja kaikkea muuta vastaavaa. Suomen metsäteollisuus on aina ollut kestävää ja tulee olemaan kestävää ja mitä ei tarvitse ikinä muuttaa. Niin sittenhän siihen uskotaan. No, tämä oli vaan pitkä saarna siihen. Miksei valvota? No siksi, että se vaatii niin paljon resursseja. Ja mitä enemmän julkista sektorilta säästetään, niin ei siellä tulisi ole niin paljon tyyppejä eikä missään muussa. On hankalaa ja kallista ruveta tähän puuttumaan. No, voitaisiko me keksiä, lainsäädännössäkin voi tehdä innovaatioita. Mun innovaatio oli, ja sitä ei kyllä Suomessa nämä isot kaupalliset toimijat Kesko ja S vastustanut, kun mä juttelin siitä aika-aikaista markkinavalvonnassa. Että tämmöinen omavalvontajärjestelmä, eli joka ikisen hilakilla vitkuttama, joka tulee Euroopan markkinoille, niin sen tuottajalla pitää olla Euroopassa rekisteröity auditointijärjestelmä, joka auditoi A-prosessin ja B-tuotteet. Eli se yritys maksaa siitä, että se katsoo, että onko siellä minkälaisia kemikaaleja ja vastaako ne lainsäädäntöä. Mutta ei niin, että se itse sanoo, no totta kai vastaa. Ja se on hirveän suuri määrä, jotka ei vastaa. Vaan se auditoija vastaa. Ja se auditoija niin kuin tilintarkastuksessakin, niin se sanktioidaan, jolloin se ei uskalla vaan niin kuin sanoa, että okei, että mihin paperiin täällä nimi laitetaan. Niin tämän tapaisilla ja osittain Timo täällä jo sanoi, niin tämmöisillä kieltomekanismeilla meidän pitää niin kuin puuttua siihen, mitä meillä markkinoilla on ja mitä sinne tulee. Ja se, niin kuin mitä enemmän tätä nettikauppaa on ja ne hintaerot on sellaista kuin on, niin sitä tärkeämmäksi tulee. No niin. Tämä oli muuten hyvä vinkki, koska helposti ehkä tältä tutkimuspuoleltakin otetaan yhteyttä siihen poliitikkoon, joka muutenkin jo ymmärtää se asian. Mutta nyt me keskitetään huomioon vähän laajemmin jatkossa. Kiitos tästä vinkistä. Ja nyt puheenvuorot menee niin, että Minna ja sitten Marja-Liisa. Kiitos. Joo, hyvä. Mä palaan tässä keskustelussa muutaman hypyn taaksepäin. Ja tässä oli se kysymys, että miten Suomi kansainvälistyy, että miten suomalaiset yritykset vois tarjota jotain sellaista tässä kiertotaloudessa ja nyt tekstiileihin liittyvässä kiertotaloudessa, joka olisi kansainvälisesti menestyksellistä ilman, että sitä tarvitsisi niin kuin fyysisesti valmistaa täällä tai siinä mielessä niin kuin viedä. Niin yksi kiinnostava esimerkki, jos me nyt edelleen liikutaan siellä kiertotalouden hierarkian yläosassa, niin on tällaiset fleet management-mallit, jotka on niin kuin sitä tekstiilimassan hallinnointia. Ja tästä nyt esimerkiksi vaikka Ninjes-niminen suomalainen firma olisi hyvä esimerkki, joka siis tekee niin kuin brändien tämmöisen second cyclein hallintaa ja sitä voi käyttää sitä palvelua siten, että joko brändi itse myy sen niin kuin omissa liikkeissään, mutta sen ei tarvitse tehdä koko sitä niin kuin reverse supplyn hallintaa itse. Tai sitten sitä voi tehdä niin, että se myydään niin kuin erillisessä kaupassa siten, että se uudelleen myytävistä tuotteista saatava lisäarvo menee sitten sille toiselle kaupalle. Ja tämän tyyppiset liiketoimintamallit on tuloillaan ja niitä kehitetään muuallakin kuin Suomessa. Suomi on nyt tällä hetkellä vielä niin kuin aika hyvissä asemissa tämmöisissä tuon tyyppisissä, mutta myös noissa niin kuin kuituinnovaatioissa, mutta niissä aletaan niissä kuituinnovaatioissa ja niissä teknologioissa ehkä vähän niin kuin törmäämään siihen, että ne investoinnit on sitten viime kädessä tosi kalliita, mutta tässä me tullaan niin kuin tälle vaikka Marja-Liisa ja mun yhteiselle kiinnostuksen alueelle, että digiä, mutta sillä tavalla, että se on että mennään ikään kuin se kuluttajille suunnattu palvelu edellä. Niin tästä mä hätkähdin tässä ihan muutama päivä sitten, kun sain tämmöisiä lukuja, että miten tämä Ninjes, joka on nyt ollut olemassa semmoinen 4-5 vuotta, niin ne on pystyneet keräämään niin kuin 1 miljoonaa euroa rahoitusta. Sitten saksalainen vastaava, Reverse Supply, paljon uudempi firma, niillä on jo 5 miljoonaa rahoitusta. Sitten oli yksi suomalainen, olisiko se ollut niin kuin se Boot ja sitten on norjalainen Tise, niin se Tisellä on 40 miljoonaa rahoitusta ja se suomalainen Boot, onkohan ne nyt sitten saanut vaikka niin kuin plus miinus miljoona, mä en muista sitä ihan tarkkaa lukua. Ja nyt niin kuin
mun huolenaihe siis liittyy siihen, että meillä ei ymmärretä sitä palvelua ja sitä tekstiilien pitämistä kierrossa tarpeeksi hyvin. Ja sen takia niin kuin julkisen tuen rahat ja sijoittajien rahat menee sinne niin kuin teknologian kehittämiseen sinänsä. Ja nyt käydään niin kuin vähän semmoista samanlaista kisaa, kun oltaisiin käyty näissä ruokalähettihommissa muutama vuosi sitten, että nyt pitäisi sijoittaa niin kuin isolla niihin firmoihin, jotka on näitä fleet management palveluita, tätä niin kuin digi- ja logistiikka, niitä tarjoavia. Se olisi mun mielestä yksi sellainen erinomainen kansainvälistymisen tapa, koska ja Ninjeski esimerkiksi kyllä niin kuin harjoittaa jo liiketoimintaansa muuallakin kuin Suomessa. Mä oon sitten törmännyt, kun mä oon tätä ajatusta tietysti muuallakin esittänyt, niin hirveän helposti niin kuin tämmöiseen näpertelyä ja rätit. Et ei täällä Suomessa nämä rätit riitä ihmisten kaapeissa ja ei ole muutamalla suomalaisella Guccia ja jotakin, jota niin kuin kannattaisi pitää liikkeellä, niin mä niin kuin haluaisin tosi vakavasti haastaa tämän puheen, tämmöisen niin kuin näpertely ja rätit ja sitten, että se oikea business olisi vaan sitä, että se teknologia on se pääasia ja usein tietysti vielä sitten tämmöinen niin kuin kuituja joko puusta valmistava tai sitten niin kuin kierrätyskuituja valmistava käsittelevä teknologia. Ja ei niissä ole mitään niin kuin sinänsä pahaa, paitsi että mä en nyt ole niin innoissani siitä, että puuta voidaan käyttää vielä yhteen tarkoitukseen, mutta että ajatellaan nyt sitten vaikka näitä kierrätyskuituja valmistavia teknologioita, niin ettei ne kaikki tukirahat ja sijoitusrahat menisi sinne, että jotain tarpeeksi lohkeisi näille, jotka on sitten niitä nimenomaan sitä niin kuin liiketoimintamallia palvelu, jolla pidetään sitä olemassa olevaa tekstiili, siis vaate tai voi olla muukin tekstiilimassaa käytössä, koska se on tavallaan niin kuin sitä, mitä meidän pitäisi tehdä ympäristönäkökulmasta ja missä on niin kuin siihen suhteessa siihen investointiin, niin se suhteellisesti paras lisäarvo mahdollista saavuttaa. No tähän on varmaan hyvä saada Timon kommentti, mutta annetaanko Marille, onko sillä eri aihe? Joo, no niin. Ei ole eri aihe, mä jatkan, hyvä. mutta mulla on ne pointsit tässä. Okei. Okay. Liiketoimintamalleihin. No niin, ehkä lähinnä siihen rahoituspuoleen, että miten näet, Emmyhän nyt on tavallaan nyt Tiseen verrattava. Joo, kyllä näissä on tietysti monta, tämä ei ole pelkästään niin kuin tekstiilialalta ylipäätään, niin kuin monissa muissakin tämä rahoitusongelma on olemassa. Tietysti Emmykin on hakenut rahoitusta, me on saatu muutaman vuoden aikana 2 miljoonaa, mutta ne on tullut pääsääntöisesti tämmöistä enkeleiltä, mutta kyllä meiltä puuttuu tämmöistä kuluttajaliiketoiminnan siis rahoitusta täältä, jos me verrataan moniin muihin Pohjoismaihin, ja Marja-Liisa on tehnyt kai tutkimukselvityksiä tästä samasta aiheesta, että pääomamarkkinoiden toimivuudessa on haasteita, mutta mä tuun edelleen takaisin siihen, että nämä liiketoimintamallit on monet sellaisia, että ne törmää sitten viime kädessä siihen, että se lineaarinen malli, niin se verorivit esimerkiksi on aika paljon korkeampi näissä kiertotalon liiketoimintamalleissa, ja sitten kun vielä regulaatio vähän seilaa tässä, että tehdäänkö kestävyysmurrosta vai eikö tehdä, niin nämä on ollut aika tiiviisti niin kuin jumissa täällä Suomessa, mutta kyllähän meidän rahoitusmarkkina ylipäätänsäkin niin toimii näille selkeästi mun mielestä huonommin tällä hetkellä nimenomaan tämän tyyppisille innovaatioille, että kyllä meille menee pääsääntöisesti teknologiatiimeille niin kuin ensisijaisesti rahoitus ja koko tämä infrastruktuurisi ympärillä. Mutta sitten se, mikä tavallaan tässä on vielä sellainen iso asia, että jos katsotaan, mistä sitä rahoitusta tulee ja mistä sitä on niin kuin onnistuneesti saatu kerättyä, niin sellaisilta sijoittajilta, jotka näkee maailman niin kuin pidemmälle, ne näkee, että on tämmöinen sekulaari-trendi, tämä resurssitehokkuus. Että tavallaan tämä juna menee väkisin siihen suuntaan, että kiertotalousmallit valtavirtaistuu. Ja sitten kun katsotaan tarpeeksi pitkälle, niin huomataankin, että jos tämä paradigma muuttuu, niin tämmöiset liiketoimintamallit tulee olemaan valtavirtaistuu. Niin se sijoittajissa on ainakin tunnistanut, tämä on hyvin subjektiivinen ehkä mielipide, mutta pääomasijoitusyhtiöt ja VC-yhtiöt, jossa on naispuolisia partnereita, niin ne on itse asiassa paljon kiinnostuneempia näistä kuin nämä. Ja siellä on tämmöinen ikään kuin, ajatellaan, että tämmöinen generation shift on myös tapahtunut tältä osin. Että kyllä siinä on paljon kysymys siitä, millaista maailmaa halutaan rakentaa myös pääomamarkkinoiden puolelle. Eli kyllä nämä on vähän subjektiivisia asioita. Ja olen huomannut, että näitä on näissä norjalaisissa yhtiöissä on ehkä jopa enemmän kuin suomalaisissa yhtiöissä. Jos ajatellaan impact-sijoittajista, vaikka Verdane ja vastaavia, niin kyllä ne on mindsetiltaan ehkä erilaisia ihmisiä. Hyvä. Marja-Liisa ja sitten Nina.
Joo, ja mä ehkä tuosta Minnan keskustelusta vielä haluaisin jatkaa sen, että kyllä mä niinku yrittäisin hakea myös niille suomalaisille yrityksille sieltä, onko se sitten sitä brändi- tai kuluttajaliiketoimintaa, että meiltä aina jotain muuta teollisuutta palvelevaa, että nämäkin tässä mainitut esimerkit, niin niiden asiakkaina on sitten niinku isot brändit ja vastaavat, vaan mä haluaisin, että suomalaiset yritykset tässä tekstiilin ja muodin arvoketjussa pääsisivät sinne kuluttajapäähän, jossa on se korkein arvonlisä, ja siinä meillä on juuri tosi paljon niin kuin täällä rahoitus- ja täällä puolella, ja sitten myös koulutuspuolella. Et meillä niin kuin koulutetaan tässäkin oppilaitoksessa erittäin korkeatasoisia niin kuin muodin suunnittelijoita, ja sitten on ehkä vähän peräänkuulutettu, että missä on tavallaan se management-puoli, se liikkeen johdollinen ja se osaamispuoli, että tavallaan se, mitä täällä on niin kuin edellytykset ja mahdollisuudet tehdä sitä, että tuodaan se liiketoiminta-ajattelu tai itsenäisesti siihen, ja että kun täältä lähtee niin kuin yrityksiä, jota munkin luona käyvät suunnittelijavetoiset yritykset juttelemassa, ja ne yrittää yksin saada sen niin kuin kuluttajabrändin aikaiseksi, niin siinä on ihan valtava työ, että tavallaan siinä olisi niin kuin riittävän isot tiimit ja oikeat kompetenssit, koska yhdellä ihmisellä niitä kompetensseja ei voi olla. Sitten mä vielä palasin tähän meidän niin kuin tämän teemaan, missä me ollaan niin kuin keskusteltu, että hyöty ja seuraavat askeleet tässä kestävyysloikassa. Ja haluaisin vielä palata tähän niin kuin isoon niin kuin toimintaympäristön niin kuin systeemiseen luonteeseen, että sitä sääntelyä, mitä tässä on peräänkuulutettu, niin paitsi niille niin kuin yrityksille ja sitten sitä, että kenen kaikkien pitäisi niin kuin kantaa siellä sitä sääntelytaakkaa ja sitä vastuuta, niin nythän on siis Suomen valtiokin on kirjoittamassa sitä verkkokauppa-tiedonantoa, nyt en muista ihan täsmälleen mikä U-kirjelmä se nyt on sitten menossa, mutta että kenellä se vastuu siinä järjestelmässä, mitä säkin niin kuin tuossa sanoit ja sitä auditointi, että miksi sitten niillä verkkokauppaoperaattorilla tai niillä logistisilla toimijoilla ei olisi sitten niin kuin vastuuta, että kelle se vastuu siinä jakelujärjestelmässä pitää antaa, eli mä tarkoitan tätä seuraavat askeleet, niin ei riitä vain, että kehitetään ja tutkitaan, vaan pitää koko aika myös miettiä niitä toimintaedellytyksiä ja markkinaedellytyksiä, joita luodaan nimenomaan myös sen sääntelyn kautta ja kelle niitä vastuuta siellä niin kuin sitten asetetaan. Että tämä systeemisyyden haaste, mitä tämä koko Phoenix on tutkinut, niin ehkä te olette päässyt tietystä näkökulmasta ottamaan siihen sitä rajapintaa, mutta se systeemisyyden haaste tämän otsikon mukaisessa toiminnassa, niin se on ihan valtava, sillä täytyy ymmärtää tavallaan ne eri toimijoiden roolit siellä arvoketjussa, kun se on niin valtavasti muuttunut ja kelle näitä tässä toivottuja vastuita, että mihin se muutos menisi kestävyyden suuntaan, niin kenelle niitä vastuita pitäisi asettaa ja sitten jos se valvontaviranomainen ei pysty tekemään, niin miten siinä arvoketjussa tai verkossa olevat eri toimijoille asetetaan se vastuu niin, että niiden täytyy tuoda markkinoille sellaisia tuotteita, jotka täyttää sen sääntelynmukaisuuden. Hyvä. Nyt Ninan puheenvuoroksi oli pyydetty aikaisemmin, anna mennä ja sen jälkeen Sirpa ja Minna pääsee vastaan näihin kysymyksiin. Joo, oikeastaan mä halusin vaan kompata mitä Timo sanoi. Mun mielestä yksi semmoinen iso haaste, minkä mä näen tässä hetkessä on kyllä se, että niin kuin meidän pitäisi ajatella tätä hyvin vahvasti siitä, että miten nämä liiketoimintamallit muuttuvat ja miten niiden pitäisi muuttua. Ja se haaste liittyy nyt kyllä siihen, että valitettavasti meillä on sellainen tilanne, että meillä niin kuin esimerkiksi sääntely pomppii aivan valtavasti. Meillä ei ole ehkä semmoista niin kuin kykyä katsoa todellakaan pitkälle. Ja se pitäisi meillä olla, että meillä pitäisi olla semmoista niin kuin näkymää tonne paljon pidemmälle. Nyt tämä sahaaminen tekee sen, mitä tässä tapahtuu, että niin kuin se luo hirveän paljon myös epävarmuutta yrityksille lähteä tekemään mitään. Ja tämä on se, mikä meidän pitäisi niin kuin muistaa siinä, että oli omnibusseja tai ei, että onko niissä hyvää vai huonoa, niin tavallaan se myös, että se stabiilisuus on myös hyvin tärkeää tässä maailmassa, että me saadaan jotain näkymään sinne pitkälle, koska nämä muutokset vie kyllä aikaa sit myös läpi viedä ja lähteä hakemaan ja miettiä sitä, että mihin sä ne investointis teet. Joo. No mä palaan nyt taas tuohon, mihin viimeksi lopetin, eli tähän lobbaamiseen, koska tämä poliittinen ilmapiiri tulee nyt hetkeltä hankalammaksi. Se on siksi, että tämä tämmöinen ei-säännellä lobbaus kasvaa. Se ei ole valtaosa edes bisnestoimijoista, mutta se on se aggressiivisin, näkyvin ja kuulivin joukko. En muista, koska S-ryhmä olisi käynyt mun työhuoneessani nyrkkiä käy lyömässä pöytää mistään sääntelystä. Aina silloin tällöin joku ne kutsu jonnekin infoon tulee, mutta se on niin kuin eri asia.
mutta tiedän montakin tahoa, jotka tekee sitä säännöllisesti. Ja miksi mä palaan tähän pakkomielteisesti poliitikon näkökulmasta, että poliitikko reagoi helposti siihen toimintaympäristöön ja se omnibus, joka on sääntelyn purkamista, niin se on hyvin paljon viime vaalien Saksassa tulleelta autoteollisuus, terästeollisuus ja betoniteollisuus lobbauksen seurauksena, johon CDU sanoi, että joo, ja jos meidät valitaan, niin puretaan koko sääntely. Ja tässä mä palaan siihen, mitä toi Niina sanoi, että sääntely luo ennakoitavuutta. Ja meillä on vähän semmoinen tapa ja semmoinen urbaani legenda, että sääntely on pahasta. Hyi, administrative burden, red tape. Ja sitten kun sitä poistetaan, niin mä aina sanon, että no poistetaan omistusoikeuden suoja hyvänen aika. Kai sitä nyt ihmiset voi sopia bisnekset, millä ehdoilla kuka omistaa. Jos mulla on vahvemman oikeus, niin hetikin käytä sitä. Niin sitten yhtäkkiä tulee, kyllä säätelyllä voi olla niinku ihan paikkansa tai ajetaanko oikealla vai vasemmalla puolella. Antaa ihmistä itse päättää. Ajelkoon missä itse tykkää. Mitäs siihenkin taas byrokratia puuttuu. Niin se on niinku semmoinen populistinen urbaani legenda, joka saa koko ajan enemmän kannatusta tämän trumpismin ja myöskin tämmöisen populismin ääriliikkeiden nousun myötä. Ja nyt niin kuin tavallaan tämän tolkun pitäisi nostaa, koska me nähdään se just tällä puolella, että jos on tilanteita, ei sitä internettiä nyt oikein voinut eikä AI:ta säädellä 60-luvulla, kun ei sitä ollut olemassakaan. Maailma muuttuu. Siksi me tarvitaan uusia sääntöjä. Ja osa niistä vanhoista, vaikka niin kuin Timo mainitsi täällä tämän Alvi, niin kun sehän on ajateltu koko ajan uuteen tuotantoon. Niin eihän se ole tällaista ilmiö ottanut huomioonkaan. Niin sitä pitää muuttaa, sitä pitää korjata. Pitää tehdä sääntelyä, kun se on poliitikko ainoa työkalu. Ja jonkun, koska en mä täällä pyhillä puheilla, mä voin muuttaa teidän ajattelua, mutta en mä muuta ensimmäistäkään lakia. Vaan siihen tarvitaan sitä laajempaa viestiä. Ja toinen, mistä Timo sanoi tästä laajemmasta viestistä ja Mari-Liisakin välillisesti viittasi siihen, on se, että nämä markkinat on globaaleja, no vähintäänkin EU-alueen ja niin kuin Hämeenlinna ei hoida yksin yliopistoa, maanpuolustusta ja pankkivalvontaa. Niin ei se Suomi näitä juttuja nyt yksin hoida. Meillä pitää olla vähintään Eurooppa-tason sääntelyä. Eikä se ole vaan niin kuin mikään mystinen markkina. Se on alvisääntelyä. Se on informaatiosääntelyä. Se on sitä vaikka sääntelyä tästä, että jos kerran fyysisessä maailmassa pitää olla tällaiset pelisäännöt, niin kuin Marilla sanoi, niin ne pitää olla siellä nettimaailmassakin. Ei se ole niin kuin mikään tämmöinen kolmas todellisuus, missä mikä tahansa on sallittu. Ei sielläkään saa varastaa tai pahoinpidellä tai kannustaa rikollisuuteen. Sielläkin pitää noudattaa lakeja, mutta sitä ei vaan niin kuin nyt pistetä voimaa. Niin, no valvonta oli vaikeaa. Ja valvonta on vaikeaa, niin sitten meidän pitää keksiä uusia keinoja, mutta niitä pitää tehdä yhdessä. Ja jälleen kerran, miksi mä palaan lobbaamiseen, mä lupaan, mä en sano enää tänään sit sanaakaan, niin on se, että miettikää tätä yleistä äänensääntöä. EU on pahasta, regulaatio on pahasta ja tehdään itse ja ei pärjätä jenkeille ja kaikki menee Kiinaan ja on hiilivuotoa ja vaikka mitä. Niin se on niin kuin viemässä meitä aika ongelmalliseen suuntaan. Kun me palataan mummon mansikka- tai mustikkapiirakkaa, jota ei ole enää olemassa sitä aikaa, kun herrat meni hevosilla valtiopäiville ja päreitä poltettiin ja aina kesät oli aurinkoisia ja kaikki hyvin. Vaan me ollaan tässä maailmassa todellisuudessa ja sitten kysymys on vaan, miten me siihen reagoidaan. Jotkut niistä on viisaampia ja jotkut niistä on tyhmempiä. No niin, sitten Minna ja Marja-Liisa oli pyytänyt puheenvuorot vieläkö mielessä. Ei, kun sä heitit mulle, okay. Me pitää vastata johonkin. Ai, se oli se Marja-Liisan kommentti. Marja-Liisa puhui pitkään kyllä. näistä. Mä voin oikeastaan siihen sanoa, että no, en voisi olla enempää samaa mieltä. Ja tässä nyt 15 vuotta tätä monitieteistä Creative Sustainability-maisteriohjelmaa niin kuin aluksi luoneena ja sitten vahvasti mukana olleena, niin siinä on designerit ja siinä on kauppakorkeakoulu ja sitten siinä on materiaalikemistit. Ja kyllä se on ihan selvää, että kyllä sieltä niin kuin tulee hyvin monitaitoisia ihmisiä ja sellaisia, jotka osaa tehdä toisten tieteenalojen kanssa luonnostaan töitä. Et jos nyt vaikka toi Raffaella Carlucci olisi sit niin kuin hyvä esimerkki sen tyyppisestä ammattiprofiilista. Ja Aalto on varsin hyvä monitieteisyydessä,
mutta on myös vielä niin kuin paljon meiltä tulevista opiskelijoista on niitä, joilla on tavallaan semmoinen niin kuin yhden tieteenalan näkökulma asioihin ja sitten he helposti niin kuin ehkä just voi niin kuin tavallaan siinä toiminnassaan sit siiloutua, mutta kyllä mä niin kuin näen, että koko ajan enemmän on niitä rakenteita, jotka tosiaan niin kuin vie sitä eri alojen asiantuntemusta yhteen. Joo, varmaan aletaan kohta kaarotella loppua päin. Mä ehkä vielä palaisin siihen kysymykseen, kun tuossa perään kuulutin, että kuluttajakin tarvitsisi sitä porkkanaa. Että otan konkreettisen, olen halunnut aina tätä sitten höystää konkreettisella esimerkillä, että Suomi poisti autoveron, kun haluttiin sähköautoja, sähköavusteisia autoja myyntiä, tai siis niin kuin vauhdittaa. Ja poistamalla juuri näiltä, tämän tyyppisiltä tuotteilta autovero, niin me nähdään, siis on selkeästi tilastoissa katsottavissa, että tämän autoveron poiston jälkeen tämän tyyppisten autojen kysyntä nousi, mitä mä oon sanonut Koillisen. Että kyllä sitten voidaan myös se kuluttaja tuoda ihan sääntelyllä siihen ja toteuttaa se kolmoissiirtymä ja luoda sinne myös ne kuluttamisen kannusteet, että siinähän ei tuotu mitään sääntelyä autokaupan myyjille, vaan siinä suotiin kuluttamiseen se kannuste, että kyllä sen kautta vielä voidaan, niin kuin pystytään tähän vaikuttaa. Ehkä sitten vielä 2 asiaa sanoisin kuitenkin, että kyllä mä toivoisin sellaista älykästä sääntelyä, että se hallinnollinen taakka, niin se on myös tosiasia yritysten näkökulmasta ja varsinkin tekstiili- ja muotialalla koko Eurooppa on melkein paketoitu mikroalan yrityksillä, niin mikä se meidän toive on, että me tiedetään jo tällä hetkellä, että tämä sääntelytaakka on niin mahdoton, että osa vaan niin kuin lähtee supistamaan liiketoimintaa, koska ei mitenkään voi pystyä tämän kaiken sääntelyn niin kuin ajan tasalla, niin onko tämä sitten se meidän toive? Ja totta kai silloinhan se tulee tietyssä määrässä vähentämään sitä myös kuluttamista, koska nämä yritykset eivät tuota enää niitä ratkaisuja sinne markkinoille, mutta onko se sitten se idea, että koko se markkina on niin kuin suuryhtiöiden hallitsemaa, koska se voi myös johtaa tähän, jos me tehdään valtavasti sitä sääntelyä, jolloin se elinkeinorakenne niin kuin supistuu ja siellä pystyy vain niin kuin isot markkinatoimijat toimimaan ja hallitsemaan sen valtaisan sääntelyn. Että sikäli haluaisin jonkinlaisia jarruja ja niin kuin jarruja siihen määrään ja sitten ja tuomaan sitä nimenomaan sen innovoinnin ja sen kautta niitä kestävämpiä ratkaisuja markkinalle, ettei se aina tapahtuisi sen sääntelyn kautta. Ja sitten Sirpa, kun istut siinä vielä myös vieressä, niin meidän jäsenyrityksillä on jo tosi haasteellista se, että vastuullisuussääntely esimerkiksi tai ne edellytetyt raportointivelvoitteet vaihtelee eri EU-sisämarkkinoiden jäsenvaltioiden kesken. Että se edellyttää nyt jo tällä hetkellä esimerkiksi meidän pieniä yrityksiä poistumaan tietyiltä markkinoilta, koska tämä EU-markkina ei ole sisämarkkina. Ja toivoisin, että tämä niin kuin saataisiin jollain asetuksella ja harmonisoinnilla kuriin, että sitten kun taas tätä vastuullisuus-kestävyysraportointia ja siihen liittyvää sääntelyä tehdään, niin sitten velvoitetaan, että se olisi asetusten tasoista eikä direktiivejä ja sillä saadaan niin kuin sitten harmonisoitua tämä sääntelyympäristö. Hyvä. Tämä oli aika hyvä niin kuin loppukommentti sulta, mutta voisin kysyä vielä Timolta ja Ninalta, kun te olette vähemmän puhunut, että mitkä teidän mielestä olisi ne seuraavat askeleet tässä kestävyysloikassa? No se, että kun tämä talouspolitiikka on vähän niin kuin poliittisessa turvapaikassa ollut tämän koko 40 vuotta, mitä mä oon täällä elänyt, niin sinne pitäisi myöskin näiden asioiden tulla. Että niin kauan kun me tehdään tavallaan niin kuin erinäköistä regulaatiota, mutta sitten tavallaan tämä niin kuin taloudelliset kannusteet, se mihin pääomat ohjautuu niin ikään kuin lineaaritalousperiaatteen, niin mä näen, että tämä on tietyllä tavalla semmoinen aika pysyvänlaatuinen ongelma ja mun mielestä sinne pitäisi uskaltaa tehdä kannusteita. Ja yksi on se, että me täytyisi ymmärtää se, että jos me katsotaan viimeistä 2 vuosikymmentä ja ihan niitä raakoja faktoja, että meillä vaikka tavaran tuotannon hinta on tullut 60% alas globaalisti ja samalla ihmistyön hinta on tullut 200-300% ylös, niin meillä niin kuin tämän aineettoman talouden ja palvelutalouden ja materiaalitalouden välinen tavallaan niin kuin ero kaiken aikaa kasvaa ja tämä on johtanut siihen, että koko ajan kulutetaan enemmän niin kuin materiapohjaisesti, koska se on halvempaa, niin tämä jossain kohtaa tämä homma tulee tiensä päähän ja tulee se hetki, kun se täytyy muuttaa ja mun mielestä se hetki on nyt tässä, kun tämä maailma on muutenkin sekaisin. Hyvä. Mä näen ehkä sen, että mun mielestä siis meidän täytyy niin kuin kaikkien ymmärtää se, että
tämä todellakin tulee tiensä päähän jossain kohtaa. Eli tavallaan näihin haasteisiin on suhtauduttava todella vakavasti. Ei niin kuin silleen, että ei otsakurtussa, vaan se, että mä koen, että me ollaan itse tämä soppa keitetty tässä vuosien saatossa, niin me kyllä tämä soppa pystytään myös niin kuin syömään ja ratkomaan nämä haasteet. Et mä uskon kyllä siihen, että ne ratkaisut on olemassa. Meidän pitää vaan lähteä niitä niin kuin tekemään. Ja sitten mä näen ehkä yrityksille niin kuin sellaisen, että kaikesta tästä niin kuin regulaatiosta, kaikista näistä haasteista ja siitä, että ei ole välttämättä ehkä sitä pitkää näkymää, niin kyllä mä näkisin sen, että meidän kannattaa vaan nyt niin kuin mennä eteenpäin, meidän pitää vaan puskea, meidän pitää niin sanotusti jaksaa grindaa ja niin kuin tehdä niitä. Ja kyllä mä sanoisin, että lähdetään niin kuin vaikka näissä niin kuin kiertotalouteen liittyen näissä liiketoimintamalliajatuksissa siitä, että kokeillaan, testataan, yritetään ja katsotaan, että mihin se niin kuin johtaa. Että me opitaan siinä kyllä ihan varmasti, että mekin ollaan Emmyn kanssa opittu monta semmoista asiaa, jota me ei olisi ikinä tiedetty, miten se toimii, jos ei me olisi niin kuin lähdetty sitä vaan tekemään. Että niitä ratkotaan sitten siinä niin kuin hetkessä. Että vaikka se näyttää nyt ehkä vähän sumealta, että mitä tuossa nyt muutaman vuoden päästä taas tapahtuu, mutta mennään silti. Jatketaan, tehdään näitä hommia. Se oli erinomainen puheenvuoro, kiitos. Kiitos kaikille puhujille ja kuulijoille ja phoenixläisille ja nyt otetaan ne moktailit ja voitte vielä katsoa näyttelyä ja kiitos kaikesta. Joo.